Juhannusaatto, hodariauto, jättihodari, gale slots. Siinäpä on tämän videon otsikot. Joo, tosissaan juhannusaatto, perjantai, keli on aika kuhtalainen. Toivottavasti pysyykin koko juhannuksen. Ja siinäpä on hodariauton jättihodari. Hintaa 5 €. Katsotaanpas minkälainen esitys tämä oikein on. Kyllähän tuossa sitten illalla tulee grillattua, jolla on kanaa ja kaikkea muutakin herkkuja, mutta pitäähän sitä nyt syödä pitkin päivää. Syödä ja juoda. Jahas, tää on tämmönen. Mitenkäs päin minä nyt? Otetaanpas vaikka siitä pikkukuvaa. Noin. Oho, täällä onkin kuulkaapas 2 tämmöistä pötkylää. Jättihodari ja hodariauton sellainen. Siitäpäs maistelemaan. Kyllä. Mitähän makkarotena oikein on? Vaikuttaa nimittäin aika semmosille mukavan makuisille. Kylläpä on hyvä. Hodariauton jättihodarille. Femma kautta femma. Ketsuppia, sinappia. Mitähän täällä on kaikkea? Sipulia. Ja niin edelleen. Aika hyvää on kyllä. 5/5. Ja. Täällä on tämmönen pikainen video. Jaha. Roki rupes kyleille. Päikkärit. Mulla on uusi Twitch-kanava nimeltä Gale Slots. Arvostan todella paljon, jos käytte iskemässä follow-nappia, seuraa-nappia. Mä rupean tässä jossain, kun olenhan minä jo, minun on jo pitänyt aloittaa tämä striimaamisuraani aikoja sitten, mutta se on nyt vähän jäänyt, mutta jospa se tästä. Tämä nyt on ihan fresh start niin sanotusti, sillä edellisellä Twitch-kanavalla mulla oli vähän vaikka minkälaista systeemiä, niin tämä nyt on ihan kokonaan uusi juttu. Gale Slots. Osoite löytyy jokaisen videon alhaalta. Descriptionista, vai miksi sitä nyt kutsutaankaan. Ja myöskin videoiden alussa aina näkyy sitten Gale Slots. Ja ehkäpä jossain kohtaa tulevaisuudessa saattapi olla, että en siitä vielä sen enempää mainitse mitään, mutta katsotaan nyt, miten tämä lähtee rullailemaan. Mutta tosissaan,
Gale Slots Twitchissä, niin käykään iskemässä seuraa nappulata follow. Joo, minä toivottelen kaikille omasta ja myöskin erään karvaisen kaverin puolesta todella mukavaa, railakasta, mutta järki päässä siltikin muistakaa pitää juhannusta. Grillatkaa, naattikee, syökee hyvin, juokaa viileitä juomia kohtuudella. No limpparia, vissyä, mehuja, niitä saa kyllä alkoholittomia juomia, saa kyllä kitata niin paljon kuin mahaan mahtuu, mutta sitten semmoisia, missä on prosentteja, niin kohtuudella. Minä rupean syömään jättihilarin loppuun, hörppäilen siitä 0,5 litraa vettä ja näin päin poikkein. Tästä se alkaa ruveta juhannus lutviintumaan eteenpäin. Illalla grillausta ja tällä viisiin. Kylmässä on jo siellä vähän lonkeroa, siideriä ja kaikkea mukavaa. No niin, tosissaan hyvää, turvallista, rauhallista, railakasta juhannusta omastani ja Rokin puolesta myös. Näihin jättihodarimaisiin kuinetunnelmiin, morjentes!